Hyvää päivää. Tässä videossa nyt maalataan tuo meidän peltoauto 99. Tämä äänenmurto iski aika pahasti päälle, joten tässä videossa ei varmaan kovin paljon puhuta, mutta täällä olisi nyt pesuhallia suojattuna. Vielä sitten kastellaan tästä lattiat ja seinät ja muut, ettei maalinpöly tarttu. Ja sen jälkeen sitten huitastaan tuota auton päälle maali. Mä alan tästä vielä suojailemaan ja sitten siitä alennetaan tuo auton kimppuun. Mä näytän pikkusen pätkää tuosta autosta. Joo, alkaa sulle 99 tässä pikkuhiljaa maalaus kunnossa ja eikä tässä en... Oi juu! No niin, nyt alkaa sulle 99 on maalaus kunnossa. Itse, että sain vieläkin vähän sairaana, niin eikä ääntä kule, niin käydään nopeaa läpi tämä. Täältä on hiopastu joka puolelta autua, vety talomaalit pois ja ikkunat vielä teipata ja vähän enimpiä. Voisin väittää, että muutama pieni lommo tuossa näyttäisi olevan tuossa konepellissä, mutta asiakas voimme ehkä elää. Tässähän tämä näyttää tällä maalipinnalla oikein suoralta, mutta totuus nyt ei ole ihan sitä, mutta eikä me näytä seuraavat klipit sitten maalausvaiheesta. Niin ja tosiaan, tämä autohan tuli mulle 2013 syksyllä. Tästä oli silloin mennyt jo leimavanahaksi ja oli ilmeisesti muutamalla omistajalla sinne väliin. Ja tää on ollut vappuautona ilmeisesti ja ryypätty niin sanotusti paskaksi, mutta mikäpä vappuauto semmonen olisi, josta ei olisi yli 10 vuodeksi ilua. Tää on nyt meillä ollut 10 vuotta peltoautona ja on muuten ollut aivan mahtava auto. Nyt vähän uutta väriä pintaa ja tuota muuta fiksiä, niin ajelee taas toiset 10 vuotta. Siinä alkas auto olemaan nyt pikkuhiljaa valmiina. Siitä tuli nyt sininen. Alun perin ei tietty mikä maalataan ja siitä oli tulossa yhdessä vaiheessa jo punamusta, mutta sitten saatiinkin sinistä maalia. Sitten tuli sininen ja koska sininen, niin siitä tuli heti samantien smurfina tästä autosta. Ja nyt tää alkas olemaan pelto valmiina. Konepeli hakaa vielä pistää oven kahavaa ja taakse laittaa tälle puolen piikkirengas, niin alkas olemaan. Tähänhän tää ei kerennyt sitä taka-akselia vaihtamaan, niin mennään nyt tällä 99 omalle ja kyllähän silläkin pystyy tietenkin ajamaan, mutta vähän nuo jarrut on huonot. Ja se on onneksi, tämä akseli on vielä kiinni, 90 se on sitä mallia, että se meinaa lähteä aina irti, niin se ei ole niinkään hyvää, mutta tämä nyt alkas olemaan. Laitettiin kuule tommonen tuuninkin lippakin siihen suoraan jostakin IP:stä joskus 5 vuotta sitten tilattu. Kuten voi kuvasta arvata, niin tämäkin video on tuotettu yhteistyössä Seo Alavieskan kanssa. Tän ei pitänyt olla mattamaalia, mutta tää nyt olikin mattaväri. Se oikeastaan sopii tähän paremmin kuin hyvin. Eipä näe kaikki lommotkaan tästä. Se siisti. Ja sitten tässä on tosi huonot valot, niin
laittaa tommosen purkkaata mukana, tulee LED-paneelin tähän. Siellähän tuo olisi makiampi, kun tuota pikkusen korottaisi, mutta... En tii. Kyllä tän tälleenkin on tosiaan aika hyvin maavaraa, kun tuo tätä lehettä. Niin... Pitäis päästä ja sitten tuolla lukkolaatikolla huomattavasti paremmin. Mattomaalista sen verran, niin että se oli oikeastaan aika hyvää tähän, koska tämä auto on tosi lommonen. Ei paljon nuo lommot paista tästä. Ja sitten tuota, ajattelin, että se olisi komia vetää mustalla, niin vedettiin mattamustalla tuo konepelti. Se on maalattu kilikolilla. Ja katto oli niin lommonen sitten, että se vedettiin vaan suosilla telalla. Kuten vähän huomaa. On pientä lommua ja samoin kontin lukkuun vettinen telalla. Takavalot on vähän huonohkot vielä, niin nyt saa mennä tuossa sen aikaa, että mä löydän toiset vähän paremmat, mutta huonot takavalot. Mulla on yhdet tummennetut, jotka on muistaakseni rikki, niin ne vaihtaa jossakin vaiheessa ja muuta tämmöistä. Mutta tuota olisi nyt parin päivän päästä tarkoitus lähteä ajamaan ja katsellaan vähän, että miten auto kestää ja saisiko sitä jotakin videota kuvattu. Ai että kun käy nätisti ja meiltä löytyy vaihteen välin lyhennin täältä. Sisältä tää autohan suhkot vakio. Onhan tällä ajettu jo 375, mutta kumminkin vielä pelittää koneen puolesta. Tuo sisusta nyt on nyppästypä pois ja tuolta lähtee vielä... Oi, Henkka on kaatunut. Voi ei, nyt pitää nostaa Henkka pystyyn. Mähän sanon, että pitää laittaa turvavyö kiinni, jos sitä luisutellaan, mutta ei tämä Henkka usko. Noin, siinä oot kiltisti. Tosiaan noin kamat pitää nostella täältä pois. Nyt kun tää koppaa ulkoapäin ihan ok, niin... Ja sitä tiedä, mitä tälle autolle keksii. Penkki on lenahtanut. Jossakin vaiheessa voisi kuvitella ehkä laittavansa tähän jotkut kuppipenkit. Jos jostakin halavalla tulee puoli-ilmaiseksi ilmaiseksi vastaan, niin voisi semmoista pistää. Teikkaat siinä. Mäpä näytän vielä nuo takavalot. Tuli tosiaan yhdisteltyä vähän tuolla piuhoja, niin sai palaamaan kaikki takavalot tuosta. Ja vähän niin kuin visioin sitä, että miltä voisi tämä ehkä jonkin liikenneautoonkin joskus tulevaisuudessa, että vaihtaisi noita pallaisi kokonaan alapuolelta ja siirtäisi sitten vielä joku lisäjarvalo johonkin. Ja jotain tuommoista pientä, mutta ajattelin, että on parempi, että on enemmän taaksepäinkin valua, että kun ajetaan tuolla rallia, niin eipä kukaan tuu perään. Lisätäkseni tähän loppuun, niin tää autohan tosiaan noin viikossa rakennettiin. Elikkä Veeti otti ohjat tästä, että se vaihtaa tähän vaihelaatikon. No sitten siinä tuli vähän niinku lennosta idea, että hitsataan lukkoon se. Hitsattiin lukkoon. Konehuoneen maalaus oli, että mä ajattelin, että se on samalla kun kone on pois. Silloin ei vielä oltu päätetty sitä niinku sataa varmaksi, niin että se auto maalataan yliasti. No. Se sitten kumminkin maalattiin ja tässä siinä kävi onneksi Tommi auttamansa ja Perttu auttoi ja sitten minäkin tätä tein mitä kerkkesin. Niin tosiaan viikossa vaihteiston vaihto, koko tekniikka murheet kuntoon, auton hionta ja maalaus. Ja nyt tässä kerkkesi mennä kuukausi välissä, niin mä laittelin ton LED-paneeliin ja vähän siistin tätä sisustaa. Ja sitten vinkkartta ei toiminut, korjasin sinne ja tämmöisiä pikkujuttuja, mitä jäi silloin vähän vaiheeseen. Nytkin täytyy vielä akku vaihtaa ja kiinni tässä, niin alkaisi pikkuhiljaa olemaan. Jotain kosmeettista, eli esimerkiksi konepeltiä kertetty maalta sisäpuolelta ja ne taka-akselin vaihot, ja ne nyt oli aika liioteltua, mutta Eihän sitä, jos ei ole tavoitteita, niin saa ikinä mitään aikaiseksikaan. Sitä voisi vielä kuvitella joskus ehkä laittavansa 9-tonnisen taka-akseli. En ole vielä mitannut, kuinka paljon leviämpi se on, mutta sillä saisi tämmöiseen ruosteeseen 99. Taakse saisi vakaaja ja sitten saisi vähän nuo pitkittäistukivarren kiinnitykset paremmat tehtyä. Mutta enpäs tiedä. Katsellaan vielä, mitä tulevaisuus tuo. Ja me lopetellaan tää video tähän ja heittäkääs kommenttia, jos kiinnostaa nähdä videota jostain muustakin autosta. Ja ihan nopeasti tähän loppuun vielä, niin Ali 95 ollaan nyt tällä hetkellä korauttamassa, niin voi olla, että siitä tulee jotain videota YouTubeen kanssa, jos kiinnostaa nähdä. Siihen tuli noin 4-5 senttiä ainakin etupäähän jo korotusta ja takapää on nyt tuolla, että me ollaan seuraavaksi sitä tekemään. Ei siinä, niin katsellaan seuraavassa videossa, mitä sitä keksii, että onko se sitten 95 vai mistä, mutta se selviää sitten.